No niin, tervetään uutta. Niin puhutaan Jepistä, nää puhutaan. Tää peli oli mennyt peli, mutta ne puhutaan Sport vastaan Jyppi ja peli päättyi. Nolla kolme päättyi peli. Sportilla 21 torjunta, Jypillä 23 ja jääminuutteja on. Sportilla 2, Jypillä 6. Mutta eikä Sportista. Sportti pelaa hyvää peliä ja puhustaa hyviä hyökkäyviä. Mutta Jyppilä, Porsche puolustaa hyvin ja hyökkää, okei, se mitään. Porsche puolustaa hyökkää, okei, se mitään. Sport pelaa hyvää peliä, puolustaa hyvin peliä, mutta okei, Porsche pelaa hyvää peliä, pelaa Jyppi vastaan, okei. Sport puolustaa hyökkää, hyvin, okei, se mitään. Mutta Portilla on oikein hyvä peli, Porsche ei ollut hyvä peli ollenkaan, Sportilla hyvä peli, ollutkaan hyvä peli. Jyppi kyllä tuli voittamaan Sportin sitten 0-3 peli, päätyi peli. Mutta joo, Sport vastaa Jyppi, Sport puolustaa ja hyökkää hyvin, okei, siinä mitään. Se on hyvä puolustus hyökkää siinä Sportilla, mutta okei, Pors pelaa hyvää peliä ja puolustaa hyvin, okei. Ei se mitään, Jypillä on hyvä peli, sekin Jypillä on hyvä peli, kyllä on Jypillä hyvä peli ollut. Jyppi puolustaa ja hyökkää hyvin ja pelaa hyvä peli, pelaa Jyppi kyllä, Sportti vastaa, hyvä peli oli kyllä. Ei surkea peli ollutkaan kyllä, Jyppi kannata. Tuli voitto kotiin siitä pelistä, tuli voitto kotiin. Mutta joo, Jyppi pelaa aika hyvää peliä, pelaa kyllä tässä Sporttiin vastaan. Ei mitään surkea peli ollut Sporttiin vastaan ollutko. Ja hyvä peli kyllä oli kyllä, ei tässä surkea peli ollut, mutta ihan hyvä peli mun mennä Sport vastaan, Jyppi, okei. Okay. Jyppi puustaa hyökkää hyvin ja pelaa hyvää peliä Sporttiin vastaan. Ja kyllä tälleen, mutta kyllä Sportilla vielä oli häviöpukki, Portilla meni häviöpukki, Jyppi voittopukki vielä otti, voittopukki otti Jyppi sitten, mutta Jyppillä on hyvä voittopukki, oli jo sitten siihen Portille kannalta. Mutta Jyppi pelaa hyvää peliä, puolta hyvin ja hyökkää, okei, Jyppi pelaa hyvää peliä, Sport vastaan, Jyppi puolta hyökkää, oikein hyvä. Mutta Jypillä on hyvä peli kyllä, kaikki Jypillä puolustaa ja hyökkää hyvin kyllä ja pelaa kunnon peli ja nyt pelaa tässä Sporttiin vastaan, mutta Jypillä on hyvä peli, olikin rakkina hyvä peli ja Jypillä on hyvä peli, olikin ja Jypillä on hyvä peli, pelas. Ei mitään surkea peli ollutkaan sitten Jypillä kannalta, mutta Sport vastaan Jyp, okei, ihan hyvä peli, silleen hyvä peli oli kyllä, peli ihan hyvä peli oli. Ei ole surkea peli, mutta Jyppi pelaa hyvää peliä, pelaa Jyppi on hyvää peliä, pelaa kyllä Sporttiin vastaan. Ja Jyppillä vähän puolustus hyökkä, Jyppillä vähän se oikein hyvä puolustus hyökkä, oli aika sujunut hyvin, mutta kyllä älä jos tuota Sporttiin vähän, Jyppillä kyllä tuo puolustus hyökkä vähän on surkea, on Jyppilläkin tuo pelikin ollut vähän väliä, pelataan hyvänä. Pitää pelata kunnon peliä, pelataan, mutta sitten tehdään pelata huono peliä, pelataan, niin ei se hyvä peli ole Jypillä kannalta. Nyt tässä pelissä, Sport vastaan Jyppi pelissä, niin on ihan hyvä peli, oli kyllä hyvä peli tämä peli Jypin kannalta. Jyppi puolustaa hyökkää ihan ok hyvin Jypillä ja Jyppi pelaa aika hyvä peli, pelaa Jyppi, oikein pelas. Jypillä ei surkea peli, olisi Sporttiin vastaan surkea peli, mutta näitä pelejä, kun tässä pelejä on tässä, niin katsotaan mitä Jypille käy vielä tässä, tuoiko voitto kotia ja häviäkö kotia. Ei osaa sanoa itsekään mitä Jypille kapahtuu. Jyppi pelaa hyvää peliä, puhutaan hyvin Jyppi, mutta Jypillä vähän hyvää peliä pelaa, mutta nyt Sport vastaa Jyppi, okei, okay. Ja surkea peli on tämä surkea peli ollenkaan. Jypin kannalta Jyppi pelaa hyvää peliä, halutaan pelaa hyvää peliä, halutaan puhutaan, halutaan hyökkää, okei, okay. Jyppi pelaa hyvää peliä, halutaan tehdä hyvää peliä, mutta Jypillä on hyvä peliä, on nyt hyviä pelejä, on Jypillä ollut tässä. Mutta ei aina hyviä pelejä Jypillä ole, mutta Sportti vastaan pelattiin, niin 0-3 peli päättyi, niin aika hyvä kyllä, se oli peli ja hyvä peli, kyllä oli, eikä surkea peli ollutkaan, ja sitten sillä lailla, että
Ei se mitään, että Jypilläkin hyvä peli on kyllä Jypillä. Jypillä ja he pelaa hyvää peliä ja puolustaa hyvin, mutta... Mutta ei siinä mitään, Jyp pelaa hyvää peliä, pelaa ja puolustaa hyvää hyökkää. Jypilläkin, Jyp pelaa hyvää peliä, pelaa, okei, okay. Jyp pelaa hyvää peliä, puolustaa hyökkää, hyvää Jypillä. Mutta Jyp pelaa jo hyvä, puolustaa vastaan Jyp, okei, okay. Ei surkea peli ollut, mutta... Mutta hyvä peli kyllä, Jypillä oli sporttiin vastaan, hyvä peli kyllä oli, eikä surkea peli ollut ollenkaan. Ja mitä huono peli on ollutkaan, huono peli Jypille kannalta Jypille, Sport tuli häviämään Jypille, mutta se on vaan semmoista, Jyppi nyt voi voittamaan ja sitten mä vaan hävitään ja voitetaan hävitään, ei oikein tiedä miten näitä pelejä on mennyt ja miten peli pelattu, mutta te tiedätte, no ollaan ollut tätä pelejä, mutta puhutaan Sport vastaan Jypille, niin Sport puolustui hyökkäyportilla ja hyvä oli puolustui hyökkäy. Silti, mutta Jypillä oli parempi puolustus ja hyökkäys parempi, kyllä oli parempi ja pelaa aika hyvä peli, Jyppi oli sportti vattaa, niin kyllä se ihan hyvä peli oli, kyllä hyvä peli, ei se surkea peli ollut ollenkaan, mutta silleen miettii, Jypillä hyvä peli olikin. Mutta jos miettii vähän, miten Jyppi pelaa, pelaako Jyppi hyvä peli ja huono peli, pelaako Jyppi oikein ja pelaako Jyppi hyvä peli oikein ja haluaa Jyppi voittaa, mutta Jyppi tuli voittamaan tässä sporttiin vasta. Joo, Jarmi, kiittää kumataan. Nähdään hypimerkkejä uudestaan taas vielä tässä, just tässä tänään tai sitten huomenna. Se on moi moi, Jarmi, kiittää. Moikka.